Ajima on finest, Helsinki City. Ajima annan paineet, Helsinki City. Ajima on finest, Helsinki City. Mä omistan tää kaiken, Itä-Helsinki. Sulla on turhat tutki, minä ja mun gang me pukeutetaan musti. Sinä ja sun gang. Sulla on turhat tutki, Weisman, pussy, Weisman. pussy. En mä kestä vasikois, musta kerro tarinoit. Poliisi mä kapinoin, kullas laulu parinoit. Naiset, auto, raha, plata. Mä laitan ne kasaan, mä laitan ne kasaan. Helsinki City, Ajima on finest. Helsinki City, Ajima annan paineet. Helsinki City, Ajima on finest. Helsinki City, mä omistan tää kaiken. Shotgun, boom gang, me tullaan joka suunnalla. Shotgun, boom gang. Mä oon kasvanut kadulla, tottunut ampumaan. AK-47 sua kadutaan. Kilo kokaina, 3 yhden hinnalla. Kilo kokaina, en mä joutumassa.